Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 13 pelaamista seuraamalla morjensta. Hohoi ja expan käyttöä ihan ensimmäisenä. Let's do this. Ja nyt pitäisi tehdä tosiaan se päätös, että kun Sentinel on täynnä, paitsi että sillä on edelleen yksi ability, ja kun se tästä saajaan... Noi! Oh my lord. Vähemmän juotavaa, enemmän pelattavaa. Miten? Niin. Niin nyt pitäisi päättää, että mille linjalle sitten lähettää. Ravageri se olisi aggressori. Kommandosa olisi hirviä kasastrenkittiä. Ei tuollakaan kyllä sen vähemmän. Kuinka kaukana se olisi se aggressori? Laitais kahtoo. Toinen suunta näköi. Tänne, water, joo. Joo. Voi että se on kaukana. Se on kyllä ihan kaukana. Se on täällä asti, ihan loppupuolella. Hei. Oh lord. Kyllä mä taidan mennä ekana kommandon kuitenkin. Se ajaa sieltä strengthiä. Herran aika 10 kipaletta strengthiä. Tuolla on... missä lukee strengthi tuolla? Tuolla on vain 6 kappaletta strengthiä. Siellä olisi tosi se aggressori, mutta ensinnä kommando. Tehdään näin. Joo. Joo. Blitz. Se on hyvä. AOE-hyökkäys. Lähdetäänpä sitä hakkeen. 12 000 expa. Joo. Tässähän se sitten menneekin taas muutama päivä. Ei helkkari. Chas, sinulla oli synergisti täynnä. On, joo. Ja sinulla ensimmäisenä... Siellä vurustaisi kommandosa. Toi aggressori. Onko se sitten kuin kaukana? Jos se on kovinkin kaukana, no joo, kyllä sekin näyttäisi olevan aika loppupuolella. No joo. Oh lord. Kun emme tarvita näin montaa kommandoa. Otetaan Ravageri. Katsotaan HP:tä, matchikkiä. 15 kappaletta. HP:tä täällä ainakin saa ja ihan perhanasti ja jotain spellejä kuitenkin. Joo. HP:tä on aivan helekkari hyvä määrä. Jep, sillä linjalla. Tässähän menee myöskin muutama päivä. Magicki, dispelka. Nää, ei me vielä sen mussi. Joo, sitten tuon vaaditaan hirviän. Strengthi kyllä saatais, mutta esimerkiksi sitä kyllä saman tien tarvitaan, että lähdetään HP:tä kohti. Sitten Hope. Sinulla on medikki vissinkin täynnä. Joo. Joten sinulle sitten... Täällä olisi jotain abilityä tulossa, mutta mitä ne on? Miten kaukana ne on? En vissiin kovin kaukana. En Frost ja en Fire. Oliko ne ainoat, mitä tuolla on? Ability... Eikö siellä on 3? No mitä? 4 abilityä. Joten mitä muuta? Mitä muuta laitetaan? Bravery... Fate... Ei vieläkään hastea! Kai sulla sentään on mahdollista joskus oppia haste täältä. No missä on eniten magickiä? Tuolta sais... Mitä helekkari? 10... 11 magickiä sais tuolta. Ja täältä sais... No, hetkinen, missä tuossa? Huomattavasti vähemmän. That's interesting. Joo... No Tota niin. Mitä täällä on abilityjä tulossa? Riippuu vähän siitäkin. Dispelka, ei niin välttämätö. Tundaga. Vaterka, vissi ihan vaan normielementtejä kuin kaikki. Vigor. Chain bonus effect of your attacks when your HP is high. Joo. Hyödyllinen, mutta ei nyt ihan vielä. Toistaiseksi ollut pelkästään noita elementtejä. Elementtejäpä hyvinkin. Kyllä mä mieluummin tajan ottaa ensinnä synergistin ja täältä lähteä hakemaan noin matchikin tautta. Tuolla! Ei riittää. Okei. Suht lähellä kuitenkin niinku 40 matchikkiä lisää.
Joo, ja tässä on vielä niinku toiset 40 aika lähellä. Ja tässä! Parhaana nämä on hyvin laitettu. Ihan niinku jos mietitte, että hei, jos haluat tehdä kunnon Magic-hahmon, niin tule tänne. Täällä on Magickin, vaikka muille jakaa. Joo. Light, oliko sulla Ravager täynnä? Ei, kun siellä oli Abilityjä vielä ja Strength. Okei. Okay. Ja on siellä näköjään HP-täkin. Ehkä HP ekana. Magickia ja sitten tuo. Joo. Täältä oli sitten muuten vissinkin kaikki. Jep. Joten liikutaan nyt vaikka... Täälläkin oli molemmat. Jep. Otetaan vaikka HP ensin. Noi. Ja startataan tuonne lähtemään. Jep. Fang, sinulla onko commando downa? Sieltä puuttuu yksi ability. Ja vähän magickiä. Magick ei ole niin välttämätön. Tuo voitais ottaa ainakin. Sieltä on kaikki strengthit otettu. On. Joten... kaksi magickiä. No enpä kyllä tiedä. Ei. Menin liikkaa. Saboter? Itse asiassa joo, aloitetaan Saboteriakin eteenpäin viemään. Saa HP:tä ainakin vähän sen lisää, joo. Pain ja sitten Painga. Hyvin on laitettu niinku nuo... Ei oo mietitty loppuun asti, vähän siltä tuntuu. Jinx vasta tuolla, okei. Okay. D-Shell ja D-Protect, joo. Oliko sulla mahdollista oppia slowta missään vaiheessa? Tai slow ja slowga? Eikö sillähän on jo ne? Ne on aikaisemmin opittu. Okei, niin jo. Sitten Vanille! Sinulla on Saboter, onko täynnä? Abilityt on ainakin kaikki. Yksi strength, no oloko siihen. Medic, how about no? Paitsi että mitä siellä on. Siellä on sekä ATP-level että aggressori. Ja roolileveli. No huhhuh. You know what? Mennään sentinelinä. Ei. Ravager. Lähetään tätä viemään eteenpäin. Why not? Dispelgam, jee. Yeah. Strengthikö sitten? Joo, strength ihottomasti. No ihan miten vaan. What the fuck ever? Nyt on tuhlattu aika ihan tarpeeksi. Lähetään etenemään. Ja mihin kauas sä halusit, että me mennä? Näytäis kartalla taas uudesta. Tonne! No tämä on tuttu reitti, tämä on juostu ennenkin, niin juostanpa tästä oikein nopeasti leikkaalimaa askerteluvoimalla tuonne. That block rate. That block rate right there. Oo oh, yeah. Don't worry! We have everything under control. Cool beans. Mosha perhana, mosha, kun minä sanon. Oh shit. Todiii, siellä pitää olla. Eihän siinä mennytkään kuin melkein 10 minuuttia tuossa matkan teossa, että joo. Oishan se ollut varmaan ihan jees kahtua, kun minä tappelen matkan ihan tuttuun alueeseen, mutta säästetään tuota aikaa. You gotta be ready to drop by now. Don't overdo it. I won't. I know my limits, unlike some people. What the? Oh, oh. Now who's the tough guy? Paitsi että Snowlla ei ole limitti. There's no limit. Sky's the limit. Oh, hello. What was that? A grand pulse falci. A boss. Used to see it flying around all the time. And they said it had a home. Somewhere near Erba. So that's good news, right? If we stay on its tail, we should end up in your village. Follow that monster! Let's follow it. Right. Okei. Okay. Perään vaan. Joten joo. Near Erba. Seuraava semmonen kaupunki. Tai... se kyllä mikään kaupunki on. Dungeon! Mutta minnepä sinä haluat, että minä menen. Right there. Joo. Leikkailimaa askartelua. Nämä maisemat on niin tuttuja. Täällä ei ole meille mitään uutta kertaa, niin miksi näitä kaikkia nyt uudestaan sitten näyttäisikään? So yeah, let's go! Todiii, oltaisiko me kenties ehkä lähempänä vähän se? I really hope!
Mihinkähän sä haluat, että me tämän jälkeen just? Koska minä en ole ihan varma. Katsotaas karttaa. There. Ei? Juu, no mennään sinne. Ollaankohan me menossa nyt sinne, minne minä luulen, että me ollaan menossa? Sehän näkee sitten kohta, kun sinne päästä. Oi juu. No way boy. Joo, eipä se haittaa. Joo, tänne. Ei pölleä. Please. No owls, no owls, no, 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 no. Please reconsider. Minä haluan teidän kanssa tapella, menkää hiitte. Get the fuck out of my way, please. Oh. Hush! Jättäkää minut rauha. Menkää takaisin omalle paikallenne. Sillä saattaisi olla mahdollista päästä ehkä just ja just ohi. Noniin. Hitte sitä. Miksi sinä tänne hiippailet? Get the fuck out of here. Please, let me pass. Let me pass! Let me... Pass. Jumalauta, äkkiä välitallennus. Tänne asti ollaan päästy. Snow may pass. Shaz may pass. Hope may pass. Vanilla may not pass! Pitää! Joo. Okei, mihin tämän jälkeen? Mennäänkös me nyt sinne... Paljon kauemmas täältä. Tämän pelin Kallens paikka. Niin oikein kauas sinne... pohjoiseen? Onkohan se pohjoiseen vai mihinkään ilmansuuntaan? No kuitenkin semmoselle alueelle karttaa, missä ei oo vielä todellakaan oltu. Oh hello! Kakeillaanpas, oisko meillä nytte... siinä pisteessä tyypit, että se on yksi kombo. Yksi tämmönen hyökkäyskierros kaikilta, niin tämmönen... että Anna lähtee hengiltä. Let's try! Kyllä, oikein hyvä. Yes. Oikein hyvä. Välillä saattaa vähän sen muuttua, koska noi prosentit, mutta ei mitenkään radikaalista. No, let's kill this one. Hyvä, oikein. Joo, se putuu aina. Hell yeah! Aim right! Sitten takaisin tänne näin. Aha, tämäkin alue on oikeastaan nähty, niin joo, palataan kohta taas. Uudestaan ruutu. Voi leikkaa limaskartelu. Ihmeellinen maailma. It's a miraculous world! And wonderful world of this. Snip and snubbles. Wonderful world of snibbles and snubbles. You will respect my authority. Chuckle sandwich. What the? Oh, meillä on uusi sysy. Meillä on uusi sysy täällä. Seedstone aktivoitunut. Katsotaas. Rakshasa. Joo. Vallis media. Hei. Lurks along the road of the Yashav Massive. I'm supposed to hunt it down. I think I'll pass it. It's crystal or seed. My life is over anyway. Might as well make the most. The fateful hero out. I live for me! Class C. Katsotaan nyt ainakin, että mihin päin tämä haluaa meidän menevän. Jumalistekko, tuo nimi kuulostaa siltä, että se taitaa olla meidän selän takana, mistä me justi on tultu. No sinällään ei olisi niin kaukana. I don't know. Minäkään ottaa välitallennuksen ja lähdetään kokkeille ainakin. Samaa kai se ainakin yrittää. Sai ainakin auki noita uusia. Sitä mukaan kuin edellisiä pieksettä. On siinä kyllä niin tajuttomasti tuota backtrackia, että huhuja. Koska tuo nauhoitusohjelma näyttää, että minä olisin 34 minuuttia nauhoittanut, mutta ei minulla kyllä mitenkään päin varmaan vasta kuin... Ehkä 15 minuuttia, puolet ehkä episodista, että joo. Ei kai siinä. Sitä matkantekua on ja paljon, ja sitä backtrackia, mistä on ja paljon. Sitä mukaan sitten sitä leikkaamista on paljon. The snip and snap! Joten leikataanpa tuonne seuraavan bossin tykö. Jätän testausko meisterin vastusta sille. No niin! Otapa hetki.
Siellähän se kaveri näkyykin ja sillä oli näköjään täällä apureita. Mä mietinkin, että mistä helkkari noi löllöt tonne? Tuliko ei niitä aikaisemmin tuolla ollut? Ne oli sen apureita. Käytä tässä expat, ennen kuin mennään tuota haastetta. Kun me kerätään vähän sen jotakin saadaan. Aloitinko mä kommandon? Kyllä. Kyllä, kyllä. HP:tä. Ja Blitz. 4000. 8000. Saisin ainakin strengthia. Sitä nyt kyllä on muutenkin, joten lähdetään hakemaan Blitz ekan. Noin. Kyllähän me tuostakin saadaan vielä. Vissi yksi strength. Joo, kyllä. Hyvä. Sitten tänne. Noin. Sitten Shaz. Hetkinen. Ravager. Juu. Hoppeita. Mene. Jaa, otetaan nyt mikä tuokin. Fireship on dingi. Jei. Just mitä halusin olla lähdössä. Joo. Sitten Hope. Sinulla mä kehitin. Miks se nyt? Joo, synergistä. No joo, itse asiassa nuo niin tulee paljon nopeampaa noin buffit sitten. Come on! Ui! Sitten HP:ta 40 milli. Helekkarin kuiva määrä, jos minulta kysytte. Joo, ja loput nyt voi olla vaikka ja säästössä. Sitten laitetaan oikea paradigmi täältä käyttöön, ja sehän on tuo. Alright, wish me luck, I'm gonna need it. Lähdetään haastamaan tämä kaveri. Katsotaan, pärjätäänkö me sille miten. Ensimmäisenä buffit. Ja sen jälkeen noi löllöt ensinnä hengiltä. Ja sitten tuohon laitetaan tarvittavasti. Sitten tuota niin tämä pääjehu. Katsotaan miten käy. Hobo. Joo, that block rate. That block rate right there. Oikein hyvä. Come on. Nää pitää saada nimittäin äkkiä sitten hengiltä. Ettei niistä tuu semmoista yhtä isompaa. Come on. Okei, kokeillaan. Ollaan aika varma, että nyt uskaltaa kokeilla. Eka lähtee sieltä, noni. Hyvä, oikein nätisti putoilevat. Putoilee kuin kärpäset. Come on. Sitten katsotaan kohta, tarvitaanko hiilausta. Ei tuo ainakaan vielä ole tehnyt paljon damakea. Joo. Suht kesynoloinen vielä ainakin. Mennään se ruveta jotakin tanssimaan, mutta tänne tanssimaan tuntuu. Täällä tultiin kyllä perhana tappelemaan, että nyt annetaan mennä. No niin, rahansa saskaska. Ja kaksika. Sekakaa. No. Ja mä tiedän, miksi se tyyppi ei halunnut tätä vastaan taistella. Tämä on suht kesy vielä. Disastrous dance, oh no! Jaa, Hope ei käytä hetkeis pellejä, no ei se mitään. Ei näköjään oikeesti hetkeä, se lähtee nopeasti pois. Noo, kerätäänkö me saisi sulle stackia? Kereettä. Ainakin aika hyvin lähelle saa ja. Come on! Ja sitten. Eikä Hyrule, motherfucker. Oi. That's what I'm talking about. Jaa, tyylillä voitettu. Ei se ole mikään homma. Joo. 2700 expa. Mission complete! Yay! Collector catalog. Olikohan sekin taas joku uusi kauppapaikka? I guess. Maybe yes. Joo, no. Sitten lähdetään taas tätä äkkiä pois. Pois. Pimai pois. Täälläpä ollaan. Olihan pitkä ja turha side trackkäys vai mitä? Holy shit. Sitten. Mihin nyt? Katsotaas. Joo, sinä haluat meidän menevän tuonne. Alright. Minä tiedän nyt vihdoin viimein, mihin me ollaan menossa. Me olemme menossa tuonne. Okei, sitä vielä näykkää, että mitä tuolla on, mutta tuonne. Let me just think. Käytetään vähän sen vaikka tuossa savepointilla välitallennus ja shoppailu ja kaikki semmoinen pieni. They see me derping, derping. Mitä? Shop. Onko meillä mitään myytävää?